Eli sitten tämä oston näkökulma. No tässä nyt ensimmäisenä asiana tulee mieleen tällainen tilanne, että monestihan on niin, että joku tietty komponentti tai tietty materiaali, me tiedetään, että sillä on pitkä toimitusaika. Ja sehän pitää saada hoidettua niin, että vaikka siellä flowssa ja CAD-puolella se suunnittelu olisi vielä kesken, me tiedetään, että meillä on tietty deadline sinne tuotteelle, milloin se pitää asiakkaalle toimittaa. Ja vaikka se homma on kesken vielä suunnittelussa, niin meidän täytyy saada saattaa ostolle tietoon se, että tämmöinen materiaali pitäisi nyt saada äkkiä tilaukseen, jotta se meidän projekti ei myöhästy. Niin tässä on niin kuin meillä mietitty tämä asia silleen, että meillä on tietty proseduuri tähän, miten se helpoiten hoituu. Eli käytännössähän meillä yleensä niin tilamallissa nimikkeen tilat on, siinä meidän toimitusversiossa on luonnos valmis tarkastettu hyväksytty. Ja siinä se hyväksytty tila on se siirtotila. Eli kun nimike menee sinne hyväksytty tilaan, niin silloin se lähtee sinne ERPiin. Mutta nyt tässä pitkän toimitusajan komponenteissa materiaaleissa, niin tässä voidaan soveltaa sellaista ratkaisua, että me näiden neljän oletustilan lisäksi laitetaan semmoinen ostotila. Eli meillä olisikin luonnos valmis tarkoitettu osto hyväksytty. Ja se ostotila voidaan määritellä flowssa sellaiseksi spesiaaliksi, että kun mä vien sen päänimikkeen ostotilaan, niin se ei suinkaan kokonaisuudessaan heti lähde ERPiin, vaan se mahdollistaa meidän käydä sieltä rakenteesta erikseen jokainen rakenneosa ruksaamassa, että tämä on nyt semmoinen, missä on se pitkä toimitusaika. Ja silloin lähtee sellainen siirto sinne ERPiin, että sinne menee nyt nämä, jotka me ollaan käyty ruksaamassa, että ne pitää saada lähteä ostolle tiedoksi. Ja data menee silloin ERPiin ja silloin sopimuskysymys, että osto tietää, että tällaiset osat nyt pitää ostaa. Että totta kai se pitää siinä sitten katsoa, että kaikilla on sama käsitys asiasta, miten homma toimii. Ja tämä on se proseduuri ja meillä on siitä meidän web-sivulta pääsee meidän YouTube-kanavalle ja sieltä sitten löytyy Flow-videot ja sieltä löytyy myös video tästä. Mä en lähde sitä nyt tässä erikseen näyttämään, niin siinä on hyvin tarkkaan näytetty, että miten tämä tapahtuu, tämä ostoon siirto. No yleisesti ottaen ostoa kiinnostaa toimitusajat ja sehän nyt tässä sitten tällä mekanismilla, mistä äsken puhuin, niin saadaan kyllä hallintaan, että jos on pitkän toimitusajan osia, niin saadaan tieto saatettu sinne ostoon. Ja sitten tietenkin ostoa kiinnostaa se varastonhallinta ja se, että tilataanko me jotain projektille vai tilataanko varastoa. Mutta näin nyt ei ole niinkään sitten Flown asioita, vaan ne sitten hoidetaan siellä ERPin puolella.